Me saadaan täältä asunto. Nostetaan se saman tien. Totta kai. Ui, ja sieltähän. Hitto, kun meni ostaa armori. Tosta löytyisi armori, mutta oliko täälläkin jotain? Ei. Eikä roskiksen takana, ei. Okei, hyvä tietää, että tossa on armori. Armori meille sitten jatkossa. 20 000. Miten täällä voi olla kalliimpaa kuin tyyli Los Santosin keskustassa? Käydään vähän tsiikaamassa, millainen uusi paikka meillä on. Vähän vanhanaikainenhan tää tuntuu olevan, mutta kyllä tää meille kelpaa. Ihan hyvin. Mitä vittu? Vessa makuuhuoneessa. Alright. No tämähän on ihan kätevä. Herra jumala, kun on urbaani elämistä. Mitäs muuta tässä paikassa oli? Katsotaas mapista. Klakin peli ja asekaappa. Ei paljon muuta. No. Katsotaas. Unohdin muuten katsoa, kuinka pitkä matka tuonne tehtäväalueelle oli. Ahaa, sinne onkin aika paljon matkaa. Suunnitelma tehdä niin. Mä skippaan tämän matkan, mutta mä käyn ostamaan tämän talon meille. Ja ton talon ja myös ton talon. Oikeastaan mä voisin ostaa nämä kaikki. Kaikki talot. Niissä tuskin nyt on mitään hirveästi näytettävää. Ja sit otetaan tehtävä vastaan, niin palataan piakkoin. No niin, suunnitelmiin muutos. Me ei sittenkään osteta yhtään lisää taloja. Tähän paikkaan meni 100 tonnia rahaa. Joten niin kuin näette, mulla on vaan 8 tonttua jäljellä. Ja se oli tosiaan tämä maatila täällä. Joten noita kolmea muuta me ei saada ostettua, joten meidän ottaa vaan tuo tehtävä vastaan seuraavaksi. No niin, ja me tuolla ollaan. Käydään katsomassa, millainen serkku sillä Cesarilla on. Do you want some fatso? You big string of Yankee piece? I sing fucking unis with more balls than juice. What the fuck did you want? Nothing. I'm looking for a friend of mine's cousin. Come on, Mexican bitch. Guy. He ain't here. You? But Cesar said you was a real man. Crazy. Lady, bitch. I'm a God-fearing, peace-loving man of the people. Whatever, asshole. Let's go. Damn, relax, baby. Where's your car? Where's yours? Ladies don't drive themselves. That's what men are for. Oh my goodness. Thanks, Caesar. Appreciate this, homie. Koitin syödä chilipähkinää tossa, mutta olikin niin nopea pätkä. So, what's your name? Where we going? My name is Catalina, and we're gonna take this county for every stinking cent. Okay, good plan, I guess. You're damn straight it's a good plan. I've cased 4 soft targets. A liquor store in Blueberry, a bank in Palomino Creek, a gas station in Dillimore, and a betting shop in Montgomery. Hold up. Which one first? To the driver, you dumb pig. You choose. Okay. Go ahead. I can't deny. I know where the tankings are. I blow your fucking balls off. This is bulletproof glass. So you can just fuck off, bitch, before I call the sheriff. What are you doing, son? Just give her the cash. Suit yourself, maricon. Change of plan, Carl. We're taking the tanker. Hey, what you doing? Ihanan suoraviivainen nainen. Se ei paljon mieti. Ja mitä? Siis haluatko sä, että... Otetaan toi tosta. Oliko siinä jotain, että piti painaa? Noniin, se on siinä. I ain't losing another crappy job because of some crazy bitch. Come on, Derek. We're gonna stop those bastards. Do I have to? Drive! I know a guy who'll pay for this rig and its cargo. Okei. No se on hyvä. Sulla on heti yhteyksiä täällä. Vaikka... Siis eiks toi niinku vasta saapunut? Saapunut tänne. Oho. Me luotetaan siihen, että löydetään perillä helposti. Oh my god, I'm gonna die! Olis pitänyt kyllä varmaan mapista katsoa, että missä tää olikaan tää paikka, mihin me ollaan viemässä tätä. Ei kun mä taidan nyt muistaakin itseasiassa. It ain't worth it! Taidan itseasiassa muistaakin. Ei tarvi kattoo. Kyllä sieltä vielä tulee. Keep up with him!
I don't want to do this. Saatana, että minä lähtee luisu. Ehkä olikohan se tästä, että me päästään. Keep her steady so I can get a good shot. That rig will crush us. No niin, hyvä, ne käkeltää siellä, ne ei pysy ollenkaan perässä. Okei, en ihan olisi muistanut, mutta onneksi tultiin edes oikeaan suuntaan sitten. Mä luulen, että se oli vielä vähän pidemmällä se paikka, mihin piti nää viedä. Kaverit selvisi hengissä. Hello, Mr. Whittaker. Catalina, what have you brought me today? A rig and tanker, full to the brim with premium gas. Never seen it, never saw you, never gave you this water cash. Nice not doing business. Likewise. Now get out of here before the cops come snooping. If you ever want to run some freight for me, just drop in. I've always got shit to move. Aha, okay. Goodbye. No. Mihin se... Ei. En näköjään tykännyt työskennellä meidän kanssa. 5 000, hyvä. Voidaan me käydä nopeasti kurkkaa, mikä juttu tää on. Jos tää nyt ei kaadu tähän. Aha. Joo, ei. Ei me ruveta nyt kyllä tekemään tällaista. No, eikö se nyt räjähdä tosta? Vai kun se oli alempas, vissiin tohon. No vittu, mä ajan tän nyt vaan jorpakkoon sitten. Ei me ruveta nyt tekemään tällaista. Luulen, että nää on semmosia, mitä sitten voi tehdä bonus. Tai tuolla streamissä vaan. Heppa. Me keskitytään ihan vaan oikeisiin missioneihin näissä videoissa. Ano vaan, että... Noni. Yeah. Carl. Who is this? You know me. This is the truth. No, I don't. Perfection. They said you were a moron. Who? Okay, you can drop the act now, kid. You the police? No, we have a mutual friend and business partner. We do? Who? Yes. Have you killed any cops lately? Aw, man, Tenpenny. I should have known. That asshole. So I've got a room at a motel in Angel Pine. Make sure nobody follows you. Okay. Nyt tulee ehkä mun lempihahmo tässä pelissä. Tavataan se sitten kohta. Katsotaan missä kohtaa se oli. Angel Pine. Siis, niin se on tuolla. Eli siinä on taas pieni ajomatka, joten nähdään siellä sitten. No niin, nyt päästään katsoa kuka on The Truth. Ja kuka on yksi mun ihan lempihahmoista tässä pelissä. Hello? Hello, somebody in here? In here. Check this shit out. What do we have here? Yo, Carl. What up, kid? Hey, what's happening? Is this undercover training? Oh, no, you must be off duty. Yeah, whatever. Hush up, man. Mr. Truth here is going to be supplying you with some of the finest... We and you are gonna deliver it for us. Hey, man, you losing it. You hallucinating this shit. What? Oh. Yo, Truth, come here, man. Welcome, friend. Sup? Carl here is gonna be paying you your money. What you talking about? Now, Carl, I got a real do-gooder fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on him. It's gonna ruin that asshole's career. Ah, bullshit. Dudes, you want mushrooms? You lose? How about some DMT? No, not for me, man. I got a jet. Whew, shit. I'm fucked up. Yo, Carl, pay the man. Whoa, man. I never thought I'd see that. A fed out smoking me, huh? What are you, dude? FBI? DEA? Nah, I'm more like a private investigator. Friend,
you give off a positive energy. How about some Vietnamese opium? Nah, I don't get down with that. But how do I know I can trust you then? What, I'm working for you now? I'm a man of peace, but some squares across that ridge are not respecting my peace. I mean survivalist maniacs, right-wingers, fascists. They have a harvester and I need one. Get it, then you can pay me. Namaste, Carl. The fuck that mean? Later, freak. Omalaatuinen kaveri. Okei. Eli nyt pitää mennä pilaan jonkun muun bisnekset. Samalla ilmeisesti pölliä niitä tuotantoa. Koska Tenpennyllä oli kai jotain velkoja tolle tyypille. Joka on outoa, että se nyt välittää jostain veloista, se luisi, että silloin ote tosta tyypistä kans jotenkin. En tiiä. Sieltä pujotellaan nätisti. Katsotaas nopeasti, mitä kautta mun kannattaa mennä. Eli hetkonen, kannattaisiko mun kääntyy nyt tosta vai mennä vaan tuolta, vai pääsis mä jotain polkui pitkin. Mä haluaisin tolle tielle mennä. Tää ei nyt oikein, no tuolta, joo. Vähän suunnitelma, ettei harhailla tässä koko päivää. Tosta on fuck it. Näytti siltä, että tästä pääsee, niin kokeilla. Kohta voi kaduttaa. Ilmeisesti mua kaduttaa jo nytten, koska tossahan on saakeli rautatie välissä. No, mennään täältä sitten. Kyllä sinne jotenkin selvitään. Aiko sietpäki. On se aika kova. No niin, täältä. No niin, tämähän meni nätisti. Ei ole mitään ongelmaa. Armurit täysissä, elämät täysissä, panoksiakin on jonkin verran. Okei, niin toimeen pitää lähteä hakemaan sitten. Ei pelota. Siellä on jotain tyyppejä, jotka ei kuulemma kauhean innossa on vierailijoista. Onks mä... okei. Hyvä tietää. Mitä fi... Millä sä oikein ammuit? Kaverilla on aikamoinen. No, mä menen sitä kans tällä. Otetaan traktori. Koska miksipä se ei? Mä saisin tälläkin raahattua jotain mukana, Te ette kuule mullemahan mitään. Mä teiltä jää vaan lapioita. Selvä. On muuten aika hyvä ase toi, mikä saatiin. Tehokas kuin mikä. Hey, who is this guy? Don't know, but it looks kinda shifty. Roll him in some big shit! Ai saatana. Tää on kyllä hyvin hittiäkin, jos noi osuu. Oho! Oho! Ei tarvi edes pääosumia, kun noi tipahtaa niin hyvin. Mutta kyllä kieltämättä... Vähän sattuu, kun noi pääsee ampumaan. Jaha, no sulla ei onneksi ollut pyssyä. Että mä tykkään nykyään tästä, että joutuu vähän tähtäileenkin. Koittaa vähän haastaa, ettei vaan räiskin menemään. sieltäkin tulee. Tervetuloa vaan. Osunko tonne asti? Jumalauta, osui. Mä oon kyllä melkoinen sniperi nykyään. Silloin se on ollut asekki. Tuollakin menee joku hullu, mutta ilmeisesti se ei ole tänne päin tulossa. Se teki ikävää jälkeä, jos toinen vetää meidän päältä sitten.
Ei pelota. Kuka se kuoli? Toivottavasti. Kyllä sinne tipahti. Noni. Homma hoitoa. Pitäisiköhän meidän mennä tuolta. Mistä me päästään pois tästä? Herran jumala, tää on muuten vaikea ohjattava. Tuoltahan me päästään joo. Oho, mikä sinne meni rattaisiin nyt? Jaaha. Stop that dang varmint! Mieltä suolenpätkät lentelee, kun vedetään kaverit. Noin. Oho, meni vähän pitkäksi. Okei, meillä ei ole ehkä varaa jäädä tähän hirveästi, koska voi saattaa saada tähän ammuttua kyllä hajalle. No niin. Jaha. Sitten ne tulee perässä. Se oikein fiksu on, niin... Oi saatana. Oi oi! No, jää sinne autoon vaan. Kyllä mä sut sieltäkin ammu. Ihan mielellään jopa. Noin. Tuleekohan niitä vielä lisää? Toivottavasti ei. Nyt en taas tiedä, lähdinkö yhtään hyviä reittejä ajelemaan. Ei pakko lähteä kääntyä varmaan tosta vaan. Riskillä alaspäin. Ei saatana. Nyt on kyllä paha. En mä tosta voi mennä millään. Pääsis mä jossain tuolta. En rupee riskeeraan sitä, että tää tehtävä menee nyt vielä. Ei vittu. Joo, ei. Takaisin tuonne tielle. Mennä eri kautta tää homma. No niin, jaksaa. Katsotaas nyt. No, sieltä on aika samaa kautta sitten, kun mitä tultiinkin, niin... Kyllä tää homma hoituu. Nyt ei taas vaan viitti leikata, jos tässä sattuukin jotain tapahtumaa. Nää on nyt just niitä kohtia... Tosiaan, että en leikkaa kesken tehtävän, mutta sitten voi leikata, kun hakee tehtävää. Säästää sitä aikaa. Wait a minute. Tosta voisi päästä. Olipas maalaisilla kyllä hyvät aseet. Herran jumala, tarviikin koittaa pitää mielessä, mikä toi tykki oikein oli. Siitä tulee varmaan mun lemppariase. Man, you brought peace back to my valley. Thank you, friend. I'll call you when the whoop-de-doo is ready. Just make sure you get that cash. Huh? Hey! Carl, it's Caesar. What's up? Bad stinky shit, that's what's up, Holmes. What's wrong? Where's Kendall? Is she okay? She's with me. She's okay for now. The Varios Los Aztecas, it's all over. There's a price on my head. Maybe Kendall's too. What happened? Trust, respect, honor, they don't mean jack in Los Santos now. My OGs, my S's, all dead or in hiding, eh? Get out of town. Head over to Angel Pine, rent you and Kendall a trailer, and I'll meet you there. Okay. I just got some shit to take care of, and No, just get my sister out of town someplace safe. Don't shit with me on this one. I can't lose her, man. Sure thing, Holmes. We'll see you in Angel Pine. No todellakin tuot sen Kendallin sieltä nyt takaisin ja vähän äkkiä. Tai siis oikeastaan turvaa, ei takaisin, vaan turvaa. Eli, kuinkas pitkä matka meillä tästä on? No, sen verran taas ajattavaa, että nähdäänpä tuolla jälleen kerran. No niin, käydäs kattoo, onko sisko kunnossa, kun Cesar pitänyt siitä hyvää huolta. Hey,
Carl. How you doing, sis? This ain't over, man. I did this to take care of my woman. But now I'm gonna head straight back home, and I'm gonna cap me some fucking dope dealers. Hey, look, you going to the barrio with that Big Willie bullshit, and you gonna get shredded. And I ain't losing you over no macho bullshit. Hey, relax, man. It's gonna get handled when it's time. We already know who the fucking bad guys are, man. Your stinking grocery brother Smoke, and those chota pigs, Ted Benny and Pulaski. Smoke, he's a pusher, man. No, not Smoke. He might mess with Crash, but he don't mess with no Ye. Come on, CJ, how you think he got that new house, huh? Just let that grow for life bullshit go and take a look around you. Word on the street is twice a week. Smoke sends a car out to San Fierro and the trunk comes back full of white. Shit! I gotta keep my eye on the highway to San Fierro. Maybe I'll see something. Just lay low and I'll be back.